1, 2, 1 ja 2 jo. No. Yksi, kaksi ja kaksi jo. Selkotaajuus. 1, 2. Olemme tulilla juuri. Herra Kersantti, tekniikka pelaa. Tämä Jokisoututapahtuma on juhlatapahtuma. Se on 10. Ja käsitykseni mukaan myöskin sen sisältämä ohjelma on tämmöisen juhlasoudun mukainen. Ja tämän järjestäjä tämä on vesillä oloon ja vesimuuttoiluun liittyvien yhdistysten yhteisjärjestely. Ja tämän järjestäjät ovat Future Klubi, Joensuun Kaukoja, Jokisuun Kipparit, Joensuun Järvi Pelassa ja Jokiasema, joka järjestää alueella ohjelmaa, ja Karelia Soutu ry, jonka edustajana minä ilmeisesti tässä paikalla olen. Suomalainen sisu. Päivää. Tekö olette tämän upean kaunottaren omistajat? Tällä kehtaa jo ajella. Kerropa tuosta linja-autosta. Se on Sisu Merkkinen. Vuosimalli on 50. 110 hevosvoimainen bensakone. 5 vaihteiden vaihteisto. Nestejarrut. Korirakenne on Kajaanissa semmoinen maastorakenne. Kori. Suomalainen sisu. Suomalainen Kyllä. alustalo. Kyllä. Kuka arvioida, onko noin jotain 60-luvun ooppaneita? 59, nimiarvoinen 50-luvun puhutaan. 59 vuosimalli. Ei toi ihan helppoa. Kävele. Hyvin menee. Ai. Nyt on vielä epävirallinen Suomen-mestaruuskilpailu, kun puujalkakävelyä harrastetaan ympäri maailmaa, ja Amerikassahan ne kävelee semmoiselle, että se kaveri on 2,5 metriä korkealla ja sillä on tehty pitkät housunlahkeet päälle ja se on tuettu täältä reidestä ne kepit, mutta minä olen nyt lähtenyt ylläpitämään tätä perinteistä suomalaista puujalkakävelyä, kun olen havainnut, että nykynuorisolla niin semmoinen niin kuin taito, semmoinen vartalon hallitsemistaito puuttuu, niin tämä on erittäin mielenkiintoinen ja helppo tapa ylläpitää. Olisi nyt semmoinen dokumentti, että tämä idea on niin täällä Joensuussa syntynyt ja saada säilytettyä ja vietyä eteenpäin, niin antaisi nuo olla tuossa seinässä ja vähän vaalitaan sitä, kun kuljetaan, että ne säilyisi tuossa todistuskappaleena, niin eiköhän me saada tästä tosi mahtavaa ja hyvää tapahtumaa tänne. Tämä ei ole nimittäin Suomessa vielä, ainakaan minun korviin kuuluisa. Kunnioitetut veteraanit, tervetuloa tämän pitkäikäisestä päivästä tästä tilaisuudesta viipyä tavalla toisenlaisia arvoja mukaan on. Tervetuloa ja mukavaa päivää kaikkiin ohjelmiin nyt me veteraanien kanssa soutaan. Ja kun sotaveteraanit saapuu nyt, hei, annetaan aplodit. Näin komeesti. Sehän kävi äkkiä. Me täällä juttelee ihan muita, niin näin tulee jo seuraava venekunta jo sieltä näytöslenkiltään. Otetaanpa tuosta paperi esiin. Eli yhteinen polkuvene. Saapumisaplodit siitä tälle porukalle. Läp. Iso käsi molemmille venekunnille. Meissä reissu meni niin, että me voitu käydä Jakokoskella kääntymässä, mutta aina varmuuden päälle
päälle otettiin pienempi lenkki. Tämä meni mahdottoman hyvin ja vaikka tällä kelillä kellekään ei tullut vaikeuksia. Nyt veteraanit, olkaa hyvä. Ja se paikka on tuolla Future-klubin kohdalla, jossa mennään ansaittua kahvia ja muuta suuhun pantavaa. Vapaa lähtö, minä on valmiina. Vapaa lähtö menoksi. Eka vedosta kiinni. Antaa mennä. Hep, ja siitä lähti, kellot käytiin. Ja kaikki peliin. Hyvin lähti. Niin sanoo hep-mikki. Minun siinä. Se on minun sanasta kiinni. Ja valmiina ajanottajat. 10 metriä. Täydet hanat. Kaikki peliin. Ja hep! Hienosti vedetty loppuun asti. 15.35. Mulla on 30. Eikö se ole mitään paikoilla? Me on sitä mieltä, kun ne hiottaa tuohon ja sitten... Siihen sanoo sen lähtö. Joo, missä on lähtö sinne, kato kun Rämmästä sanoo sen vetoon. Siihen näkyy siitä. Okei. Hep! Kimmosta kiinni minun varma. 14.44. Mitä siinä kävi tuon seurakunnan kanssa? Te voititte 49 sekuntia seurakunnan. Johdatte tällä hetkellä niukasti kilpailua. Joo, kyllä tää loppujen lopuksi mä ajattelin, että mitä tuleman pitää, mutta kyllä tästä kehistyi semmonen porukka tuossa. Mä ajattelin tuolla, kun oltiin sillä alla, että me mentiin 9 minuuttia siitä, että ei hitto, että hävitäänkö 5 minuuttia, mutta me tultiin 5 minuutissa sieltä tänne, että se oli ihan huippua. Siis porukka kyllä sai niin paljon itsestä irti sit tuossa lopussa, että kiitos kovasti, kyllä oli mahtava soutu. Siitä läks. 3. ja viimeinen joukkue. Kiihtyy ainakin kuin formulat melkein. Ja näin viimeiset metrit. Maali lähestyy. 10 metriä. Nyt! Ei sekunnin viiveellä minun nyt. Paljon. 0,5 sekuntia hävisitte, mutta voititte komeasti bronssin. Aplodit! Hieno kilpailu. Aika jännäksi meni. No, kuka se voitti? Future Club ry ja aika ihan selkeä. 14.44. Taputtakaa itsellenne ja muut Futurelle. Olipas kisa. Suomen Soutuliitto täytti viime vuonna 100 vuotta ja juhlakokouksessaan Soutuliitto nimesi Jokisoudun vuoden soututapahtumasta. Annetaan Jokisoudulle raikuvat aplodit. Soutuliitto on myöntänyt Eino Penhoselle kultaisen ansiomitalin. Ja jos minä saan tässä tilaisuudessa sen ojentaa Einolle. Toivon ollessa kyseessä, sen voi laittaa tämmöiseen paikkaan. Kiitoksia. Tässä meillä on teillä nyt vapaa mahdollisuus käydä esimerkiksi tuolla isossa aluksessa katsomassa tuolla sisällä jopa, jos haluatte käydä. Sen jälkeen meillä tuossa on kärrin vieressä on mahdollisuus kokeilla alkusammutusta, ken haluaa. Tuommoisella nestekaasusimulaattorilla ja vesisammuttimella. Sen jälkeen meillä on tuolla esittelyssä tuommoinen sammutusauto ja sen vieressä on vesipelastusauto, mitä käytetään rintapelastukseen ja sitten pelastussukellustehtäviin veden alla. Niin siellä välineistöä, että voitte ihan vapaasti kierrellä. Tuolla on miehet alkusammutuspisteelle, kyselkää heiltä. Esittelyssä on miehet ja veneellä miehet, mutta korostan edelleen, tuosta on pikkusen hankala mennä, niin varovasti pitää mennä, ettei putoa tuohon veneen väliin. Miehekkäitä varmaan.
vaan pukille ja kokeilee. Kyllä se näin. Navigaattorit on. Siellä on konehuone sinne alas, jos haluaa käydä vilkailussa. Ihan perältä koneet edessä on huoltotila ja tuo tekninen tila. Siinä ilmoittaja tietysti sokissa vielä on. Ja... Jasmin Tukiainen käveli hurjasti, eli hän kiersi tuon radan 51 sekuntiin ja oli näistä naisosallistujista nopein. Ja aplodeja. No niin, onneksi olkoon. Sulla on hieno tulevaisuus. Tosiaan mukava oli tulla tänne ja oli keli meitä suosia ja ennen kaikkea sitten, että tässä on ollut jo viikon verran tämmöistä hellettä, niin jos sattuu, että mies pulahtaa tuonne vetteen, niin ei heti ainakaan huku sinne, mutta vähän ajan päästä saattaa kuitenkin hukkua, mutta ei heti kangistu sinne. Mut, ei kai siinä. Kiitoksia, että sain kutsun tulla tänne ja saan sitten testata tuon teidän pöllinen. On aika paksu pölli, että saa nähdä miten sen kanssa käy. Ja se pitää aina kesyttää erikseen joka pölli ja tukki. Ja minun pitää lähteä valmistautumaan ja kesyttää se ennen varsinaista laskua sitten, koska jos se silloin puottaa minut, niin sitä ei tiedä mitä se tekee minulle. Hyvin tukki kantaa. Kyllä kantaa. Tukki on kyllä hyvin valittu alta ja Op, op, op. on se vaikea. Mutta haluatko ne minä puhua tämän pölkyn? Tärkeätä on niin, ja kun tulee aaltoja ja isoja kuuhuja. Tälleen sitä ennen vanhaa. Ja näköjään kyllä nykyäänkin. Mitä se nyt? No huh. Kattokaa nyt, mies punnertaa tukilla. Kyllä jäisi tekemättä. Ei pistetä, antaa mennä miten päin vaan tähän tukille ja vaikka makkuullekin lopulta, jos ei muuta. Aurinko paistaa niin nätisti. Hei! Korkealla kunnalla pungat huminoi. Kirves kaukkaa puuta, haukkaa pokaa, sahavoi. Jätkä siellä päässä hielo. Leivän saada voi. Muilate sorulla voi. Kohta molkattaa. Hyvä Jori! Hyvä Jori, aplodit, tukki pyörii ja mies painaa kun orava pyörä ulkokehällä. Huomasitteko? Älä lopeta nyt. Mutta eikö siinä tommoista kaksi ukkoa, että kumpi kohtaa toisen? On, se on rullaus. Se on hyvä. Et siinä minulla onkin Suomen mestaruus hallussa. Selvä. Et jos... Ja rullauksen Suomen mestari Jori. Kiitos. Kiitos. Iki tuli kattoessa.